Kelan kauneus- ja terveyslehteä. Ajattelin, että ennen vaan lueskella tätä ja kuiskutella lehteen liittyviä asioita. Sanoja huolestuneelle. On kaksi sanaa, joita ei kannata sanoa huolestuneelle. Älä stressaa. Yleensä mä oon jo ehtinyt miettiä sitä itsekin, niin käyn ajatuksessa läpi jotain tällaista. Voi ei, kun huolestuttaa. Ei pitäisi huolehtia. Stressikin tappaa. Nyt huolestuttaa vielä enemmän. Kuinka olen noudattanut omaa neuvoani? No huonosti. Minäkin olen yrittänyt näillä kahdella sanalla ottaa toista kertaa, ettei maailma ole kaatumassa. Mutta jos stressaantunut osaisi karistaa tunnetilansa, hän olisi todennäköisesti jo tehnyt sen. Huoli syntyy, kun joutuu ikävän tilanteeseen, johon ei ole näkyvissä helpotusta tai ratkaisua. Minulle kuitattiin viimeksi lääkärissä, että älä stressaa. Lähtiessäni heitty käytös ei helpottanut oloa. Vaivani ei ollut hengenvaarallinen, mutta se oli hankala ja tunsin tulleeni vähän yleen katsotuksi. Mitä olisin halunnut kuulla? Vaikka nämä sanat, ymmärrän huolesi, mutta jos yhtään helpottaa, en näe tilannettasi niin huolestuttavana kuin sinä. Tai huomaan, että huolehdit. Miettänkö yhdessä keinoja, joilla sitä voisi vähentää? Uskon, että huolen ja pahanolon hyväksyminen voi tuoda enemmän psykologista turvaa kuin niiden kieltäminen. Mutta miten käsitellä stressiä rakentavasti, ettei se ota ylivaltaa? Aloita vaikka googlaamalla Who doing what matters in times of stress? Maailman terveysjärjestön englanninkielinen opas on ilmainen, hauskasti kuitettu ja nopealukuinen. Se tarjoaa simppeleitä, mutta tehokkaita ajatusharjoituksia, jotka eivät niinkään opeta karistamaan huolia, vaan tulemaan toimeen niiden kanssa. Itse rohkaistun ottamaan lääkärin uudestaan yhteyttä ja kertomaan käynnin jättämästä fiiliksestä. Sain ymmärrystä kunnollisesti jatko-hoitoa, mikä parasta tuntea, että jää tilanteesta yksin.
aineeton lahja. Mä haluaisin tämmöisen lahjan, joka sanoo miau. Ai, tässä esitellään vielä joululahja vinkkejä. No mitäpä se haittaa? Tässä on muuten kivan näköinen kannu. Se onkin, ei kannu vaan pannu. Pressopannu varmistaa, että kahvi täällä perään myös kotiolossa on Marimekon oiva tiiliskivi pressopannu. 19. Onpa hieno. Mitkäs noin numero neloset on? Rumat rukkaset. Tikkilapaset pitävät kädet lämpimänä ja torjuvat harmaata arkea. Tikkilapaset näyttää lavan tumpulta. Tuolla on erikoisveijari. Maljakko. Se on pyllykkä. Pyllykkä maljakko. Ja sitten mitkäs ne nuo on nuo 8? Kasakset. Vai niin, enpä tarvitse kyllä. Täällä on hau-hau. Hauan päälle on pistetty jouluvalo. Näyttää sieltä, että rekkua vituttu. No niin, mikä se on täällä? Sinä riität jääkaappin magneetti. Mä tykkään paljon enemmän semmoista jääkaappin magneetista, jossa lukevat helvettis jäävlohit. Sormus voi syyttää hellästi elämäntapamuutokseen. Suomessa kehitetty sormus mittaa kuormitusta ja ottaa hellitsemään stressiä. Saatavilla 3 väriä. Onpa hienon näköinen. Wow. Tuossa on untuva peitto ja tömpöset. Säikettä janoamalle. Tässä on tää kosmetiikkasarja, joka on saanut aika paljon hehkutusta nyt lehdessä Deucy. Luonnon kosmetiikkasarjan teatteri on toivelain. Öljyputsari, appuhoitovesi, mikä te kasvaa öljy. Vai niin. No mitkäs noin? Onko noin kalvosinnat? Haa, ja hyvälle haltijalle. Korva, korva. Bronssista kalvella. Tarpeeksi tuottaa ripsiväriä tässä se vihdoin on.
Ja murhetta.